Tää tehdään pataatti omenasosen laatikkoa ja sitten jälkkäriksi herkullisia kookospikkuleipiä. Ja aloitetaan tästä laatikon tekemisestä. Mä laitan sinne pataattisosetta, omenasosetta, kananmunaa, kermaa, mausteeksi kanelia ja kardemummaa, sitten vähän suolaa ja pippuria, pinnalle pähkinöitä. Laitetaan pinnalle vielä pienet nokareet voita. Tässä on loistava vaihtoehto nyt sitten perinteisen joulun laatikkoherkkuihin, että jos haluatte vähän vaihtelua, niin kannattaa kokeilla. Nyt mä laitan uuniin, 175 astetta ja noin tunti. Ja sinä aikana sitten mulla on hyvä hetki valmistaa kookospikkuleivät. Noin, kookospikkuleivät lähtee liikkeelle. Alkoi käsi vähän väsymään, kun mä vatkasin kevyesti kananmunat ja sokerin sekaisin. Laitan joukkoon kookoshiutaleet ensimmäisenä. Kookoshiutaleiden jälkeen niin noin desi rusinoita. Tämä pikkuleipäohje on erinomainen myös sen takia, että tässä ei ole ollenkaan käytetty jauhoja. Että voitte huoletta myöskin henkilölle, jotka tämä gluteiiniton ruokavalio on tärkeä, niin tämä sopii siihen erinomaisen hienosti. Perunajauhoja, kuivattua kirsikkaa tai tämmöistä cocktailkirsikkaa. Ja lopuksi sitten vielä rouhittua suklaata. Vähän reilua palaa saataan suklaalla, ettei mitään hirveän pientä tarvittaisi leikata. Tämän jälkeen sekoitetaan ja tästä tulee hyvin tämmönen niin kuin lusikalla annosteltava semmonen nokarimainen tästä taikinasta. Noin, pikkuleivät alkaa olla tänne muotoiltuna tänne pellille. Ja kannattaa jättää riittävän väli, koska nämä lähtee leviämään aika paljon. Suklaa sulaa siellä ja helposti jos on liian tiiviisti, niin ne tarttuu sitten toisinsa kiinni. Nyt sama lämpötila, missä meillä on jo täällä juures herkut tulossa ja se on 8 minuuttia, niin alkaa olla molemmat valmiina. Piparit saatiin valmiiksi ja huomenna saattekin sitten loistavia vinkkejä joulupöydän kalaherkuiksi. Teemme 2 erilaista kalaruokaa. Nähdään silloin. Moi moi!